Tervetuloa tänne Kööpenhaminaan, Tanskan pääkaupunkiin. Olemme juuri saapuneet tämmöiselle benchmarking-matkalle. Meillä on käynnissä tulevaisuuskoulutus 2030 ja ensimmäinen lounas on kohta tarjolla. Sen jälkeen menemme tutustumaan tuonne Tanskan työmarkkinalaitokseen kuuntelemaan Flexicurity-mallista. Ja sitten iltapäivällä jatkamme kohti Ruotsia yli tuon Juutenrauman sillan ja illalla olemme sitten Växjössä, kuuluisassa puukaupungissa. Keli on ihan hyvä, semmoinen 6 astetta lämmintä aurinkopaistaa. Jaana, miltä sinusta vaikutti ne lähtökohdat siihen vihreän kaupungin ideaan? Miksi se oli syntynyt? No, heillähän oli ihan konkreettinen tarve tehdä jotakin ympäristön hyväksi. Eli siellä oli Växjön järven rannalla ollut sellaista teollisuutta, joka oli saastuttanut järven. Ja heillä oli erittäin hyvä peruste ruveta tekemään jotakin ympäristöä eteen. Niin just, eli se lähti siitä niinku semmoisesta ihan konkreettisesta tarpeesta. Ja mitenkä ne sitten niinku keksi sen idean, tai siis niinku, mitä se tarkoitti, se vihreän kaupungin idea? No, minä luulen, että se lähti sillä tavalla, että heidän semmoinen tärkeä vapaa-ajan viettoalue oli pilalla. Eli semmoinen viihtyisä ympäristö oli tuhottu ja sitten päätettiin, että itse asiassa vihreät oli se, joka teki aloitteen, että ruvetaan puhdistamaan järveä, mutta yllätys, yllätys, kaikki halusivat yhtä aikaa olla yhtä vihreitä. Niin, se oli aika mielenkiintoista se justiinsa, että kaikki niinku, riippumatta puoluekannasta, niin kaikki niinku, tykkäsivät, että se on niinku, hirveän hyvä idea. Ja sehän oli semmoinen se idea siitä, että ne niinku, rupesi katsoa näitä vihreitä ajatuksia niinku, kaikkien asioiden läpi, mitä kaupunkisuunnittelussa, urban planningissa tarvitaan. Niin. Joo, niinku, esimerkiksi niinku, näihin toimenpiteitä, mitä ne teki, niin ne kaavoitukseen vaikutti ja siellä syntyi sitä puurakentamista. Ja sitten siihen lähti mukaan, tietysti se on ensin kuntakohtainen ratkaisu ollut, mutta sen jälkeen niin hirmu hyvin saivat mukaan kaikki yritykset, jotka alueella toimi, niin ajatus rupesi leviämään sillä tavalla, että on kyse heidän kaikkien yhteistä edusta. Niin ja just ne energiaratkaisut oli hirvittävän tärkeitä, että ne alkoi esimerkiksi sitä aurinkoenergiaa käyttää julkisissa rakennuksissa ja sinne on syntynyt ne biokaasusysteemit, että ne hyödyntää ihan laajasti sitten kaikki esimerkiksi niin kuin julkisten organisaatioiden tämmöiset jätteet sitten tuottaakseen sitä biokaasua ja se kokonaisuus on niin kuin mietitty siellä. Ja yksi asia, mihin kiinnitit varmaan huomiota, kuten kaikki muutkin, että minkälaista tuulivoimaa sillä käytettiin erittäin paljon, joka näkyy. Niitä tuulimyllyjä? Niin, niitähän oli joka paikassa siellä sitten niin siellä oli oikein hienoja maisemia. Mutta kyllä niissä vähän semmoinen ääni on semmoinen vähän ikävä. Mut sitten kun ajatellaan, että tuulivoiman osalta, niin meillähän ajatellaan monesti, että niitä ei haluta lähelle. Mutta itse asiassa ei ne maisemaa juuri pilaa. Ei ne kyllä maisemaa esteettisesti pilannut ollenkaan. Jos ajatellaan, että vertailtaisiin vähän tätä Pohjois-Karjalaa, Joensuuta tähän Växjöhön, niin siinä oli aika paljon semmoisia yhtäläisiä elementtejä. Joo, niin, kyllä tosiaan. Mitä sulle on mielessä niistä erityisesti? No, sekä osittain ilmasto, että molemmat kokee myös välillä ihan kunnon talvenkin, joka tietysti vaikuttaa rakentamiseen. Tarvitaan ottaa sellainenkin huomio. Mutta sitten koko luokassa ollaan suurin piirtein samanlaisia. Eli 7-80 000 asukkaan hujakoilla. Ja sitten siellä on se yliopisto, joka on niinku kans hyvin samantyyppinen kuin meillä on sitten niinku Joensuussa puhutaan tästä metsäosaamisen keskuksesta, metsäpääkaupungista ja tällainen Växjössä niin on keskittynyt nimenomaan siihen puurakentamiseen. Ja sitten Växjöhän, sinähän porukkaa tulee niin ympäröivästä maakunnasta, niin vähän samalla tavalla kuin meillä Joensuuhun, mutta ei ehkä samassa mittakaavassa. Eli nyt niin kuin uuden tyyppiselle rakentamiselle on tarve erityisesti justiinsa tämän runsaan uuden väestön suhteen. Siellä on väestönkasvu keskimäärin noin 1000 asukasta vuoteen. Joensuussa se nyt on reilu 250 viime vuonna esimerkiksi. Nyt ollaan päästy plussalle, mutta heillä on ihan konkreettisesti tarve uusista asunnoista. Ja niissä on nyt otettu huomioon tämä energiatehokkuus.
Mutta mehän saatiin tästä aika paljon semmoisia niin kuin ideoita siihen, että mitä asioita voisi niin kuin Pohjois-Karjalassa ja Joensuussa, riippuen aina niin tilanteesta, niin hyödyntää. Että ihan hyviä käytäntöjä sieltä löytyisi. Mutta eikö se kaikkein tärkein olisi kuitenkin se, että niin kuin siihen sitouduttaisiin siihen asiaan eri tasoilla? Joo, se, että pelkästään, että strategiat saadaan kirjoitettua paperille, se ei riitä, vaan sen jälkeen tarvitaan poliittisia päätöksiä, että asiat viedään myös konkreettisesti eteenpäin.